Tuuntiin tähän mökille nyt. Ja hyvää päivää. Viikoksi lomailee. Ihan siistin näkönä mökki. Näin ulkoa päin. Tuolla on sitten toi noin grillikatos ja saunaa ja savusaunaa ja tuossa noin. Oh, wow. On kyllä hyvän näköistä. Siinä on mökki, päämökki. Näytän nyt vaan ulkopuolelta tätä mökkiä. Mennään kohta uimaan ja täällä sitten todennäköisesti grillaillaan myöhemmin. Painamaan siitäkin sitten vähän jotain videoon. Tää on ihan siisti. Tommonen. Vau. Tollanen. Tuolla on tommonen ulko grillikatos kans. Siinä on hieno penkki ja täällä on sitten saunaa ja tämmönen oleskeluhuone ja siinä on vaihtovaatehuone ja ihan jees sauna täällä. Siellä on vähän laitureita ja penkkejä. Tuossa on vähän paljua oleskelutilaa ja siinä on paljon. Joo. Kyllä täällä kelpaa. Ihan 5/5. Paljon lämpiämässä. Kohta pääsee paljon taas pitkästä aikaa. Ei oo sitten varmaan, mitä mä sanoisin. Ei oo ainakaan 15 vuoteen käyty paljus. Wow. Tuli saunanpesää kanssa. Täällä on valkia jo ja kuusikymmentä kohta. Siellä se hienosti palaa.
parin puuta sinne ja doi. Joo, elikkä nyt mä kuvaan tällä mun tavallaan pääkameralla tätä mökkivideoa täällä ja on mahtavaa. Ja sit tota kuvataan sitten tolla DJ Osmo Action kameralla sit noita, mulla on toi metallipaljastin mukana täällä, niin käydään sen kanssa vielä vähän tutkimassa näitä mestoja tässä, tätä, vähän tätä piha- ja ranta-aluetta läpi ja tota mettää kolutaan sillä, niin löytyykö täältä mitä, niin mä teen siitä sitten erillisen video vielä. Ja tästä tulee sitten oma video tällä kameralla täällä tänään. Ja katsotaan, että kuvaanko mä tosta paljon just mitä tuski. Siinä on muitakin niin paljon, ketkä ei halua kuvaa, niin, ja ääniä ei halua, että kuuluu, niin mä en niitä viittis sitten kuvailla, niin mut muuten kuvaillaan tätä ainakin sitten tässä mökillä, niin ei mitään, jatketaan. Hyvää huomenta. Tää on nyt kolmatta päivää täällä mökillä. Ollut kyllä. Eilen meni täysin levolla toi melkein koko päivä. Mä otin 3 kertaa päikyt siinä päivän aikana. Ei jaksanut kuvailla oikein. On tää kyllä
tuolta mennään, siellä on suihku ja sähkösaunaa ja vessaa ja tuommoista. Tuosta mennään tuonne yläparvelle. Täällä myö nukutaan. Ihan siisti. Täällä on siisti, hei. Varmaan ihan aito. On ne vahvat kynnet kyllä. Simmon. Tossakin on nukkumapaikka. Tuosta kohta ottaa jotain signaalia. Tuommoinen metalli möhkälle löytyy, en tiedä mikä on. Se oli. Täytyy vähän tutkia. Tutkia vähän mikä tää on. Partsille ottaa vähän arskaa. Ei tähän kyllä paista enää. Mutta torstaissa mennään. On kyllä lämmintä piisannut ja sitten huomenna pitäisi olla vielä joku 31 astetta lämpöä, niin kyllä kelpaa. Kelpaa kyllä. Katsotaan vähän noita maisemia tossa noin. Ui, kattokaa hei. Heinäsirkat vaan laulelee. Joo, elikkä meillä on täällä ruskea kastike ja kunnon noista ensin kuulotin noi sipulit tossa. Vähän aromisuolaa ja yksi lihaliemiä. Elikkä tässä on porsaan kylkiviipale. On muuten ihan älyttömän hyvä, kun rasvassa paistaa ja tulee oikein rapeita ja vähän täällä on perunaakin. Uusi potui. Ja sitten on tommonen hyvä salaatti tohon vielä kylkeen, niin namme. Kohta hyppää sinne. Todi.
pitkästä aikaa tuli ostettua nyt sitten, kun virveliä tällainen, lyhkäinen kylläkin. Näkyykö tuosta tekstiä, niin Rapalan Intigeri. Tollanen kela. Makso vaan 19,90. Sitten oli toi Rapalan lippa kans tommonen. Tollanen. Lähetään heittelemään tuosta laiturilta. Katsotaan saadaanko mitään. Tulee huomenna vielä viimeisenä päivänä täällä mökillä, niin tulee grillausvideoa tähän perään. Niin grillataan vielä. Lähetään nyt tuonne viskomaan. Ei ole sitten viime kesällä vähän, mut hyvin vähän heiteltiin. Sitten tuli tämmöstäkin ostettu. Liquid Death. Shaver et lime. Aika hyvä. Todii, lähdetään kohta grillaamaan ja tässä on bratwurstia grillimaisterilta ja perinteinen. Lihapitoisuus 85. Sitten on vähän kapanossi originaali. Sitten tuossa on kanan paistileikkeet piimämarinaadissa ja siinä on vähän poppamiehen valkosipulipippurimaustetta ja On for All -maustetta joukossa. Siellä on ollut vuorokauden marinaadissa. Noita tehdään. Siihen tulee toi pankkokorppujauho päälle ja tonne grilliin, BBQ-grilliin pistetään tonne grillikotaan. Ja sitten tehdään noita sieniä, täytettyjä sieniä ja siihen tulee sitten ympärille pekonia reilusti. Sisälle sit sinne tulee vuohenjuustoa tällaista ja sit siihen päälle tulee sit vähän tomaattia paloteltuna siihen päälle, ettei jää ihan kuivaksi sieltä sisältä, niin tommosia tulee. Sit vähän varmaan perunaa lisukkeeksi. Tuommoista AP-piimää käytettiin tuossa marinaadissa. Ai, ei jaksa odottaa. Niin herkullista. Sauna lämpiämässä tuolla. Tuolla noin. Niin viimeistä päivää ollaan. Huomen lähetä aamupäivällä ajamaan kotiopäin.
Siellä on sauna lämpimässä. Tuolla noin piipusta tulee savua. Viikko meni kyllä nopeasti mökillä. Silloin tällöin vaan kuvailu tässä mökillä. Ei ole kyllä kauheasti jaksanut, on ollut semmoinen vähän niinku lomamoodi päällä. Lomamoodi juu päällä, niin... Nää pohjataan talas tänne. Tätä mä en oo vissiin kuvaillutkaan täältä. Täällä on sit tommoista, saa pestyä pyykkiä ja kaikkea tuolla noin. Täälläkin on sit niinku vessaa ja tuommoista hyllyä tavaraa. Oleskelutila täällä olisi ollut kiva nukkua täällä. Ei jaksanut enää tuolta ylhäältä raahata noita tavaroita, kun on niissä tänään kuuma tuolla ylhäällä. Täällä olisi ollut vilponen. Ihan siisti mökki. Mökki on kyllä. Täällä on sit suihkutilaa vielä. Sähkösaunaa ja tämmöstä näin. Niin. Ois tuollakin voinut tietty käydä saunassa, mutta kyllä se puusauna aina puusauna, niin mieluummin sit siellä. Vähän löylyä. On kyllä hyvät löylyt. Hyvä käydä vähän löylyn päätteeksi täällä paljuilemassa. Oi. Kyllä on hienot maisemat. Tässä on kiva paljuilla. Tämän jälkeen vielä löylyihin. Tätäkin on tulee ikävä tätä palju. Tänään vielä tossa parin tunnin päästä sytytetään toi grillikatos tosta ja pistetään vähän, tai ei sytytetä grillikatosta, vaan se nuotio siellä, toi grilli. Se on kyllä ihan mahtava. Tässä on kyllä parina päivänä ollut niin jäätävästi parmoja. Varsinkin kun on illalla tullut paljon, niin melkein joka päivä ollaan käyty tässä, varmaan viitenä päivänä. Saunassa on käynyt varmaan kuutena päivänä, eikö viitenä? Viitenä sekin. Kattokaa nyt tuota. Tommosia maisemia täällä joutuu kattelemaan. Mustikassakin käytiin tossa pari päivää sitten. Tehtiin mustikkapiirakkaa mökillä ja pullapohjaa. Tuli kyllä hyvä. Sitten sytytetään toi nuotio. Kestää jonkun aikaa, tekee tuossa ton hiiloksen kunnolla tuohon. Sitten laitetaan sienet ja pihvit ja lopuksi sitten noin bratwurstin makkarat tuohon noin. Ja yksi tavallinen makkara tulee kanssa. Ja kyllä on syötävä.
No niin, siinä on tavallinen makkara ja bratwurst ja 5 kappaletta. Ja hyvännäköisiä täytettyjä sieniä, missä on ne vuohenjuustoklimpit ja ihan ripaus poppamiehen valkosipulipippurin suolaa. Ja sitten päälle vielä tomaattia, paloteltua tomaattia päälle vielä ja sitten käännettynä pekoni ja tossa on 3-4 pekoni yhdessä sienessä. Ui, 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 ui. Kyllä on herkkua tulossa. Enää puuttuu ne kanat pankossa tosta noin, ne on tuolla ylhäällä vielä, niin kohta tulee. Ui, ui. Oltais tunti jo istuttukin. Se on tarkkaa touhua tää lonkero. Kokin lonkero. Joo, nyt tuli noi meidän pihvitkin, niin katsotaan vähän niitä. Pihviä. Siinä on ihan hyvin pihviä 3 hengelle ja vähän makkaraa ja täällä on nämä sienet, täällä on näin folion alla ja hyvä salaatti vielä tuohon päälle, niin auvot ja kippis. Jutava on jo rentouttavaa. Sitten kun saa kokkailla tuossa hyvää ruokaa ja tuommoista, niin sitä niin sanottua mukavuusaluetta. Tää kokkaus ainakin itselle on. Tässä tulee vähän tästä mökkeilyvideosta tämmönen. Ehkä tämmösiä parhaimpia paloja kuvataan. Muutamia semmosia. Näitä ollaan kyllä tehty jo 10 kertaa täällä. Saunottu paljon ja paljuntu paljon ja kalastettu vähän ja mettässä on käyty piippailemassa ja vaikkei sieltä nyt löytynytkään oikein mitään semmoista, niin oli mukava kävellä tuolla mettässä ja sitten mustikassa käytiin ja sienessä unohdettiin käydä ja olisi pitänyt käydä kantarellia katsomassa, mutta se unohtui kokonaan. Ei se haittaa. Tulee noin vähän siihentelee noita kuumimpia, noin mitkä palaa vielä, niin vähän tänne reunalle. Pistettiin toi pihveihinkin, mä käänsin ne pihvit ja pistettiin toi folio tuohon päälle, että se lämpö kiertäisi siellä sisällä vähän paremmin. Toi on vähän huono systeemi toi kyllä toi folioalusta, vaikka se tarhaa niin hyvin kiinni. Kiinni toi. Olisi melkein ollut parempi joku sellainen ei tarttuva pinta. Ei huomenna lähdetään, niin ei jaksanut puhdistaa ritilää tosta noin, niin muuten olisi voinut pistää suoraan tuohon ritilälle. Sienet on ollut jonkun aikaa tossa nyt. Ei ole vielä kypsiä, mutta antaa rauhassa tulla ja pistetään, kun noi pihvit on ensimmäiseksi kypsiä, niin pistetään noin makkarat tulemaan tosta. No niin, siellä on bratwurstit ja normi makkara tulossa ja sienet on vielä tuolla. Bratwursti tulossa vielä ja tuolla on folio sisällä toi meidän pihvit, kanan pihvit ja
Ui. Me mennään nyt syömään ja toivottavasti tykkäsit tästä videosta ja olitte mukana ja katsomassa ja tommosta, niin se on kuule näihin kuvia tunnelmiin. Täältä ei tänne enempää videota nyt tuu valitettavasti, että mennään syömään ja aletaan siivoilemaan ja huomenna hetki nautitaan tässä ja lähdetään kotiopäin. Ei mitään. Näihin kuvia tunnelmiin. Jommoroo.